Mun nimi on Mira Eriksson Erkkilä ja mä olen suuntavalmennuksessa Riihimäellä Aseman talossa sosiaalikuraattorina. Eli tää on Hyrian järjestämää valmennusta vajanuorille. No nyt tässä kolmisen viikkoa sitten, kun tuota koronatilanteen myötä, niin Suomessakin jouduttiin tämmöisiin poikkeusjärjestelyihin, niin miten, kuvaile vähän, että miten sun työ on muuttunut nyt tämän poikkeusjärjestelyn myötä. Eli meillä on Discord käytössä ja muilla oli hyvää kokemusta sen käyttämisestä, niin sen takia se varmasti valikoitui siihen. Eikä siellä pystyy myöskin niin kuin ryhmien kanssa tehdä hommia. Eli siksi se oli varmasti se hyvä. Siellä on se puhekanava, että voidaan ryhmän kanssa jutella. Tehtävät saa helposti annettua sinne, mitä on. Se on fiksu. Ja sitten niin ruvettiin kokoamaan semmoiseen kuin Trelloon mahdollisimman paljon erilaisia tehtäviä. Ja se oli mun mielestä kans ihanaa, että ihan jokainen valmentaja syötti sinne niitä tehtäviä, mitä hänellä on. Joten nyt meillä on siellä tosi hyvä pakka tehtäviä, mistä sitten ottaa niin kuin siihen meidän niin kuin lukujärjestykseen niin kuin sitten niin tehtäviä. Eli siellä on nyt vaikka työnhakuun liittyviä tehtäviä. Ja siellä on niin kuin ihan semmoiset niin kuin diasarjat, missä vaikka niin kuin käsitellään vaikka työhaastattelua. Sitten on siellä on myöskin tehtäviä siihen työhaastatteluun liittyen. Siellä on työhakemuksen tekemistä. Sitten me voidaan myöskin tehdä niin, että laitetaan työnhaun asiakirjat kuntoon. Eli nuoret tekee niitä itse, ne saa ensin ohjeet ja pohjustuksen siihen tämmöisten diojen välityksellä. Ja sitten he tekevät ja voivat palauttaa niitä tehtäviä meille. Ja siellähän on ihana siellä Discordissa, kun ne tehtävät pystyy palauttaa niin kuin ihan silleen, niin kuin omalle yksityislinjalle. En tiedä, miksi niitä kanava varmaan on oikea nimitys. Ja sitten niin he siellä saavat sitten myös vastauksen. Eli meillä on koko ajan se seuranta myöskin siinä. Eli ne tehtävät tulee tehdyksi ja niistä myöskin saa sen palautteen. Eli se on myös niinku semmoinen tosi tärkeä juttu, että oikeasti niistä saadaan se palaute. Että ei vaan tunnu, että me ollaan hylätty heidät niinku sinne ja kerätään vaan niitä tehtäviä. Onko näitä tehtäviä, mitä te olette tehnyt, niin onko joku sellainen, mitä sä ajattelet, että se toimii esimerkiksi paremmin yksittäinen tehtävä verkossa kuin se, että tekisitte sen siellä kasvokkain? Joo, musta tuntuu, että tällä hetkellä niin kun tehtävät valmistuu paremmin, kun kaikki ovat siellä omissa kotonaan ilman mitään virikkeitä sillä tavalla, että niin kun työpajalla on helpompi, että jos siinä on se kaveri vieressä tai jotain, niin ehkä höpöttää jotain muuta hänen kanssaan siinä samalla, niin nämä tehtävät valmistuu paljon joutusammin ja paremmin nyt, että kun ollaan verkossa. Ja mitä me ollaan vielä tehty, niin kuin hauska juttu, niin nythän me ei päästä yritysvierailulle tai tämmöisiin ollenkaan osallistumaan, niin mä omassa Facebook-profiilissani kuuluttelin, että olisiko jollain mun kaverilla siellä nyt aikaa tämän koronan takia niin tehdä tämmöinen joku omasta ammatistaan video, jonka mä saisin näyttää meidän nuorille, niin mun kaveri lähti tähän mukaan. Mulla on saatu ihania videoita ja nyt me aamun avauksissa aina näytetään nytten joku tämmöinen video nuorille. Eli tällä tavalla me tavallaan niitä yritysvierailujakin sitten niin kuin kompensoidaan näillä haastatteluilla. Musta toi oli hyvä idea, toi, että nyt on haastatteluja, esimerkiksi tämä yritysvierailut on korvattu tämmöisellä. Niin onko tällaisia muita suunnitelmia nyt jotain, mikä teiltä on jäänyt pois, että miten te voisitte korvata tai mitä te olette ajatellut? Joo. No nythän meillä on silleen, että meillähän on tyhyssä niin ollut liikuntaa. Mikä on tyhy? Työhyvinvointi. Eli meillä on ollut liikuntaa tai jotain tämmöisiä museokäynteitä ja jotain tämmöistä, mutta nyt kun mihinkään ei tietenkään päästä ja yhdessä ei voida liikkua, mutta sitten meillä on erilaisia tämmöisiä, esimerkiksi meillä on aina ennen meidän ruokatuntia, niin meillä on tämmöinen 15 minuutin joku jumppa,
mikä laitetaan sitten pyörimään. Itse ei näytetä jumppa-esimerkkiä, laitetaan pyörimään heille. Ja sitten niin, me ollaan myöskin tehty niin, että lähdetään ulos liikkumaan. Siinä on hyvä ohjeistus tietenkin, että turvavälit muihin ihmisiin ja näin päin pois. Mutta justiinsa vaikka valokuvaamaan 5 kauneinta kohtaa metsässä tai jotain tämmöisiä tehtäviä. Eli kun ei voida yhdessä liikuntaa harrastaa, niin jotenkin tälleen korvattu sitä. Mutta me ollaan, niin kuin, meillä on nuoret itse tehneet aikaisemmin jo ennen tätä kautta niin kaupunkisuunnistuksen. Ja ne on meidän niin kuin edellisiä niin kuin pajalla olleita nuoria. Niin nyt meille tulee tässä näin, niin meillä on 3 kaupunkisuunnistusta Riihimäelle valmiina eri pisteisiin. Ja ne meille tulee nyt, että nämä meidän uudet pajalaiset niin pääsee suunnistamaan niiden avulla. Ja silloinhan siitä siinä on niin kuin tehtäviä annettu sitten pitkin ja sitten he palauttaa ne. Eli vaikkapa voitaisiin kysyä, että monta lipputankoa on koulun pihalla ja sitten he sen vastauksen antaa. Ja niissä on aina, meikä on tuommoisen kymmenisen tehtävää niin kuin sen reitin varrella. No miten sä ajattelet nyt, kun sä kohtaat verkon yli näitä sun nuoria, niin mitkä on sellaisia, mitkä on niin kuin, mitä sä huomaat, että on erilaista kuin siinä kasvokkain kohtaamisessa? Joo. Tää on jännä juttu, mutta mun mielestä me ollaan nyt päästy paljon lähemmäksi toisiamme. Se on tosi jännä juttu, että vaikka nyt ollaan niin kuin koneen välityksellä tässä vaan, niin ollaan päästy todella paljon lähemmäksi. Nuoret mun mielestä kertoo siellä enempi. Ehkä se on helpompi, kun ei ole niin kuin face to face sitten, en tiedä. Että niin enempi mun mielestä nuoret jakaa omaa elämäänsä nytten ja myöskin toisilleen. Eli me ollaan tehty myös semmoinen small talk-kanava sinne ja siellä sitten niin nuoret niin kuin vapaa-ajasta, omista jutuistaan, lemmikeistään jakaa juttuja. Se on aivan ihana kanava. Eikä myöskin mun mielestä tuntuu, että nuoret on nyt nopeammin ryhmäytyneet kuin ikänä, kuin mitä me ollaan siellä niin kuin pajalla konkreettisesti. Sitten meillä on vielä semmoinen yksi ihana juttu, että kun meillä jokainen päivä alkaa niin kuin aamun avauksella, niin nyt meidän nuoret on alkanut enempi ottaa koppia niistä ja hekin on jo tehneet, muutama nuori on tehnyt jo sisältöä niihin meidän päivän avauksiin. Ja rohkaistaan heitä enempi siihen, eli sekin on ihan mahtava juttu. Miten missä ympäristössä, Discord-ympäristössä on nämä teidän aamun avauksetkin? Kyllä. Eli siellä tosiaankin me aina aamulla, kun me aloitetaan 9:00, niin sitten siirrytään sinne puhekanavan puolelle. Ja siellä voi olla aamuavaus, voi olla ihan mitä vaan. Niin kun. Eli käydään ensin kuulumisia lävitse ja sitten niin tänään yksi nuori oli yhden semmoisen videon halusi jakaa, missä oli niin kun 70 juttu. Mitä voi tehdä nyt koronan aikaa kuitenkin. Ja sitten niin mä laitoin sinne sen lavarunoutta, mikä nyt oli Talentissa, valtavan upea runo. Se voi olla ihan mitä vaan ne aamun avaukset, niin toivottavasti nuoret alkaa enempi ja enempi itse tuottaa niihin sitä materiaalia. No minkälaista palautetta te olette saanut nuorilta nyt tästä teidän tavasta tehdä nyt työtä? Joo. Me ollaan saatu positiivista palautetta ja varsinkin nyt siinä justiinsa, kun on nyt tämä aika, niin että ei ole niin yksinäistä, kun saa siellä muiden nuorten kanssa vaihtaa. Tehtäviä he ovat tykänneet tehdä. He ovat halunneet tämmöisiä, myöskin tämmöisiä pohdiskelevia tehtäviä. Niitäkin ollaan nyt annettu sinne, eli ollaan pystytty vastata siihen, mitä he on toivoneet.